det är ett jättebra här. Det är inte kväll just nu om vi har stamina och vi öppnar den här festivalen. Ruisrock. Jättebra, jättefin. Jag tycker om det. Vad tycker du om Ruisrock tänä vuonna? Onko kattaus hyvä? Ketä te tulette katsomaan? Staminaa, kiitos. Se on siinä. Meitä katsoo myös TV2 ihmisiä. Tää on suora lähetys johonkin internettiin. Pelottaa ihan vitusti. Vitusti! Ai! Älkää! Ei! Me olemme Staminaa ja avaamme nyt sitten Rock'n'Roll juhlat. Toivottavasti nautitte viikon lopusta. Turkuun asti tultiin, mutta palataan ajatuksessa Helsinkiin ja pistetään Tavastia palamaan! Hienoa, hienoa, että olette kauniita, että olette trendikkeitä. Kuinka monella on älytietokone mukana? Kenellä on taskussa älytietokone rikkoutuva? 700 € maksava. Ottakaa paljon kuvia, kyllä. Laittakaa internetpalveluihin pätkää, niin saavat muutkin ihmiset Suomessa kuulla yhteistä nimeltä Stamina. Koska eihän tätä suikaa mihinkä missään televisiossa voi nähdä tätä keikkaa. Ei niin. Kuka kuuntelisi näin marginaalimusiikkia? Mitä te täällä teette? Menkää uimaan, kyllä. Nyt jos koskaan. Stamina on tänä kesänä satsannut Speedot päähän kiertueellaan. Varsinkin tähän meidän lavastuspolitiikkaan. Mitä tykkäätte? Tähän on panostettu. Kosketin soittaja Eemin Lähteenmäki, joka hoitaa pumppuhommia. Useiden palmu. Ostin nämä palmut loppuun en vain Suomesta, vaan myös Italiasta. Tämä on viimeinen laatua. Onko se joku Dior tai joku? Mikä? Se on näytös siitä, että Stamina on kansainvälistyvä yhtye, kyllä.
FC Kaikka. Enemmistö. Seuraa arvoitus, känniläiset skarppina.
Ollaanko skarppi? Se ei ollut tää. No, minä ottaa yksi hukka. Mikä on pieni, punainen, karvainen ja haisee ihan kalalta? Se on Jack Cousteau Pipo. Voi teitä, voi teitä. Ja tämän nerokkaan merellisen aasitsella kautta härtää Merosta Mulu! Ja kirjaimellisesti. Kohta se ottaa vastaan tulessa. Sori, Mertsi. Nyt kun oletettavasti Antti on kastellut monitori
monitori vastaanottimensa ja kitaralähettimensä, niin on oikea aika kiittää meidän teknistä henkilökuntaa, me pieni. Me korjaa nää kaikki hässä. Joo, täytyy kyllä sanoa, että siihen on syysä, miksi on näin hienoja tyyppejä bändissä, koska äsken noin ehkä 10 minuuttia ennen keikkaa. Mun kitarasta ei kuullut mitään, nyt se kuuluu. Ne on mahtavia tyyppejä. Kiedet sille, ei kun isot, no niin, kättä pystyy. Tekniikka, kyllä mahdollisuutta meidän. Kuulla teitä. Saat kovaa liksaa siitä, että mä avasin kitaran kolme potiikalla. Festivaalit. Te vaan lisäännytte siellä, kyllä. Sinulle maksetaan, joo. Siitä se raha tulee. Ei niin, että Stamina olisi mikään Jehova-yhtye, mutta me ollaan tässä viime vuosina ollaan säästelty tätä lavaryyppäämistä. Ja varsinkin tämmöisissä tilanteissa, kun lapset kattoo kotona. Meidän yhteiset lapset. Tai kun lapset huutaa edessä, että nousu pois. Ja nehän muuten huutaa. Ei parane ollut silloin kännissä. Alkaa tosiaan laskea. Housuista.
Jehovaa lukuun ottamatta, niin kyllä me juopotellaan ja seuraava kappale on kirjoitettu vuonna 2007 tästä aiheesta kuin juopottelu. Jos juotte täällä, ottakaa rauhallisesti kyllä ja tarjotkaa meille ensin! Lauletaan yhdessä, tämä on nuotti sun F tai Fis, en oo varmaan. Oh.
paha, jos nyt väsähtäis ensimmäinen keikka. Sieltä nää pää kiisoittaa itseasiassa tällä hetkellä. Se olisi hauska nähdä. Mikä muu olisi hauska nähdä tällä hetkellä? Astaso, olko sen Pekka? Tässä vasemmalla. Huomattakaa siitä, että Koskettimien Lähteenmäen kattorismiehen vieressä istuu Eppo Kake Veliin rumpujen takana. Sen lisäksi meillä on myös Hemmin nuorin mies. Kai-Pekka Kangas Michael on the right. Ja tämä rappiosiintusta johtaa keskilöintirehtori nimeltä Antti Hyyrynen. Hyyryset. Paha porukka. Seuraava kappale kertoo siitä, kun otetaan osumaa. Kyllä, otetaan osumaa, mutta otetaan se vastaan. Otetaan se vaikka munille, jos siltä taistelutiimeriksi tuntuu, mutta otetaan se positiivisesti. Kaikki tietää, että Arveton on! Uudelleen.
välikättely. Tämä on tähän siis niin. Joku sanoi, että aivan hyvä. Se riittää meille. Meillä on erittäin hauskaa. Onko teillä? Helvetin hauskaa. Onko tänne ehtinyt yhtään niitä onnettomia kundeja tai naisia, jotka on viettänyt puoli tai vuoden armeijassa tuorelta? Mulla takana ainakin joku heilutteli. No edessäkin, että noita ei ole kyllä vitsi mitkään. Tervetuloa, unohdetaan pyssyt, vailataan. Juuri näin, oikeita sanoja. Me miksi ei ollut toisessa maailmansodassa jo, että... Ei kerrota kenen joukossa. Mut sillä on kalju. Yeah!
vittuja! Kysymys kuuluu, haluaako Turun Ruisrock 2013 jäädä historiaa TVC maailman pienimpänä pittinä? No tehkää sit saatana isompi! No niin mummot, tehdään siihen jonkinlainen Wall of Death hässäkkä. Mummot! Mummot, nyt ehtii vielä. Soitetaan semmonen kappale, mitä monet toivovat. Kyllä, monet toivoo jostain syystä. No niin, menkää siihen keskelle ees, jos aiotte olla siinä keskelle. Mistä te ootte? Tampereelta? Muutama askel taaksepäin. No, ei muuta kuin. Oli hauska tuntee. Paskaa housuun! Se on tietenkin lääkeet! Yeah.